No niin, tervetuloa Massikka 61 videoiden pariin ja varmis on 17 pelejä. Seuraavaksi jatkuu edelleen ja pannaan siitä. Oo, se on 12-17 saavutus. 5 saavutus tekemättä. Wichtelbergi 2 vuorossa ja ääni pois. Wichtelberg 2 siis vuorossa ja Wichtelberg osa 2 ja Varmaan 17. Video numero 1054 ja ilmestyspäivä tiistai 9.5. Tänään on maanantai 8.5. Ja siis ei ilmesty, en laita tänään, että laitan tämän siihen, niin kuin sinne sanotaan, että huomenna tulee sitten 9.5. tämä julkaisu, niin vaikka teen sen tänään, niin 8.5. Näin on. Niin kuin tässä samalla teen tämän, justiin teen tuon Lapin korven, niin teen tästä perää tämän vielä. Wichtelberg, niin tuosta. Olen viimeksi pelannut 24. päivä helmikuuta. 24. helmikuuta! Siinä on vähän aikaa mennyt. 2 kuukautta. Tuossa on totakin on 2 kuukautta. Taitaa olla kaikki kauemmin ollut pelaamatta. Tunnin pelan aikaisemmin. Joo, no nyt jatketaan Wichtelbergia. En muista kyllä mitään pelistä, mutta eiköhän se kohta selviä, millainen se peli oli, että tos pannaan Wichtelbergin PC, hoi joi, täällä ei ole mitään hankittuja vaivaa. Onks täällä mitään koneita hankittu? Hankitaan tänne Wichtelbergin, otetaan vaikka tommonen. Tää ei oo enää mikään, en tiedä, on, eihän tää ollutkaan. Otetaan tänne vähän jotain, ihan vaan summan mutikasta laitetaan tänne jotain ihan. Mitä nyt sattuu tulemaan? Pannaan tuonne kutteripaketti auttaako tää mitään estämiseen. Tuonne polttoaineen säiliö pannaan tosta ihan arviosta. Mitä ne on Klaasin joku? Onko toi, mikähän toi? En tiiä. Ottaa tommonen trukki, kompassi laitetaan, siinä on helpompi suunnata sitten tommonen peräkärrypaketti. En tiedä tarvitaanko me tommos pakettia, mutta pannaan semmonen. Sitten olisi nyt raktoreita, olisi kaikenlaisia, no vendejä ei täytyy laittaa. ICV-raktori tuossa. No joo, en tiedä, niin. Kyllähän nyt voisi laittaa tätä, mutta en mä nyt jaksa. Joo, tossa on kaikenlaisia. Hudikompassi. Hudikompassi. Pannaan semmonen. Joo, eiköhän sitä. Vaikka tosta vielä kääntöaurat siitä ja vaikka tosta tommonen tosta ja tommonen auto huikseen, tossa on aika yleensä paljon autoja pantu, mutta tommonen kuorma-auto ja tommonenkin kuorma-auto vaikka ja vaikka vielä tommonenkin kuorma-auto tonne. Nyt on kuva, ota mä, ei se oo niin ole. Se oli jo. Laitetaan tota vaikka New Hollandin raktori siitä. Joo, mitäs muuta olisi? Tommonen vaikka tuossa. Tästä tommonen kolmemmäinen kylökone. Ja 5-metrinen kii. No joo, eiköhän aloille siihen.
Annaan se Vixenberg. Yhtään muista millainen Vixenberg oli, mutta eikä se meille kohta selviä. 21-21 mennä nukahtaa tää paikka. Ai ai. Väsyttää, mutta en tiedä mikä se on, mutta vaikka on nukkunut, niin silti väsyttää vaan. Se on toi ulkona toi ilma, kun on niin kylmä ilma. No niin, lähdetään sitten katselemaan maailman menoa. Täällä on autoja, mikä ihme paikka tää. Täällä on halli. No en tiedä, en muista mitään. Mulla on vaan kaksi peltoa. 16-19 on mun pellossa, kaikki muut on myytäviä. Tämmönen, Vixenberg. Kaksi peltoa omistetaan. No ei oo kyllä paljon. Saanko muuten tästä lainaa lisää? Oliko tästä niin, että mä oon vähän huolimattomasti katsellut nää laina. Joo, tässä. Oi oi. Mä en oo lainaa ottanut tänne yhtään. En oo yhtään ottanut lainaa. Mä saan ottaa ihan hirveesti lainaa. 300 tonnia, että itse mä ostan maata tota lisää, jos mä tää saa tää summaa, koska täällä on 252 000. Kiitti. Näistä toi tallennetaan. Otetaan 200 000. Mistä me saadaan lisää pelto? Mikä pelto meillä oli? Onks mulla oma auto tai jotain vastaava? Mä haluaisin tosta, onks noista autoista joku mun mahdollisuus ottaa? Ei nää varmaan nää autot. Ei pääse autoa käsiksi, ei oo nää autoa, kyllä mikään mun auto otettaisi. Otetaan tosta, mulla on tää viljaa. Täällä on tämmönen. Tähän vois jatkaa, vaikka jatka sä vaikka sitä hommaa siitä. Sulla on tässä semmonen homma siinä keski. Mä siis omistan tän pelon. Okei. Okay. Hei, tää on pellon puinti menossa. Mikä peltomalle? 19. Hei. Hei. Missä päin on 17 pelto? En mä tot varmaan saa, mutta mennäänpäs kattoo. Mun pitäis hyppää, en mä tarvitsekaan hyppää, menisin hyppää tosta yli, mutta tästähän menee sitten tie ylös. Tonne päin. Juu, missä sä olet? Missä tuolla on joku hintalappu? Paljon maksaa? Paljon sä maksat? 200 000 vielä enemmän pitäisi olla. Kauheen nainen vie hirveästi tommosena naiset on. 200 000 olisi pitänyt pyytää tosta näytää, tolle aina maksaa lisää. Minkä häpellä nostas? Toi 18, olisiko se parempi? Puolet tästä pystyisi ostaa, olisiko se siellä mäen päällä olla 18 pelta? Mitä se siinä viljelee? Mitä täällä on? Ai se on tuon takana, tuon puskan takana, pääsiks tästä läpi? Tosta ei tarvitse mennä. On tää nyt aika iso pelto. Paljon sitä on koko. Tääkin olisi näin iso pelto. Paljonko tää maksaa? Tää vois vaikka kokeilla tän 18 pellon ostamista. Tää olis kuitenkin tässä 19 pellon vieressä. Tästä pääsee yli. Niin, tästä pääsee tonne. Tähän on hyvä. Paljon tää maksaa? Paistaa veve, mitäkin oikein iso palaa. Mutta hyvä lisä. Mikäs siinä maksaa? No mä ostan tän. Ostetaan se pelto. No nyt se on mun. Mikä toi 36 pelto tuo maatila vieressä olis? Paljon se maksas? Mistä mä pääsen sinne ensinnäkin? 36 pelto. Se on tuolla jossain alhana. Kokeillaan sitä. Jos me saatais se. Se ei oo kans kauhean iso pelto. Jos siihen riittäis rahat, en mä tiedä tosta. Onko mulla rahoja siihen? Jos ei oo, niin sitä täytyy miettiä. Jotain muuta. Mitäs paskapallo tuolla? Joku kuumaailmapallo. Joo. Kylmäilmapallo. Joo.
Mennäs tänne. Miten mä pääsen sinne? Väärä suunta. Se on tuolla päin. Lähin väärää suuntaa. Katsotaan mitä täällä on. Täytyy mennä kattoo. Onks tässä joku tie? On. Nyt, missä se on? No mitäs? Tuolla. Mitä kasvia toi on? Katsotaan, saanko me tän nostettua. Vau! Wow! Ostan. Ei. En minä halua tehtävää. En minä halua tehdä. Ei vittu. Sä otit sen tehtävän, kun mun piti ostaa tää palsta. No ei voi mitään. Pakko. Se sitten tätä ei voi perua. Nää on semmosia. Paitsi ajan loppumisessa. Kai se pitää tää tehtävä. Saahan mä siitä jotain rahaa alennusta. Vähän rahaa itselleni. Ei se sen puoleen kyllä. Se ja hyvä kivoilla. Tehdään sitten tää tehtävä. Toisaalta yksi hyvä puoli tästä kyllä on. Jos mä puin tän pellon nyt täällä koneella, eipähän tää tulla omaa koneen puimaa. Mun komia on niin pieni, että se. Tää voisi olla parempi, jos mä puin tällä, koska onhan te totta, että mitähän, että annan jotain auringonkukkana, että täällä on. Tässä on 19 minuuttia. No ei se tästä mitään haittaa. Mä puin tänne, mitä itse saa tästä, mutta muuta kuin alennus tälle pellon hinnalle. Puiraa sitten tehty. Yleensä mä en ole videolla työtehtäviä tehnyt. Nyt mä joudun pakkotyötehtävää. Toisaalta on tää nyt leveämpi kuin mun komiani, että nopeammin mä tän puin tällä. Olisin saanut tietysti naurinkuvat itselleni, mutta ei muuta myös pöytää kyllä ole. Voihan täällä on ihan hyväkin tehdä. Sitähän on pelto. Kylvetään uusi pelto tähän sitten. Mulla olisi rahat ollut ostaa tää, mutta kun mä en. Saamme tästä alennusta. Ja palkkiona saan sitten vielä työtehtävässä rahaa, niin se nyt toisaalta. En mä tietysti mitään häviä. Toisaalta tulee vähän halvemmaa, saan tän peltolohkon kuin muuta olisin saanut. Näin se menee. Työtehtävä tuli. 19 minuuttia. Monet ei pysty tekemään tämmöisiä 19 minuutin työtehtäviä videolla, koska niiden videokkaan ei 19 minuuttia. Se on vaan vaikea, jos videon pituus on 20 minuuttia, niin tehdä siinä sitten 19 minuutin työtehtävä. Mullahan nyt ei sito-ongelmaa nyt, että tällä hetkellä ainakaan vielä, että kun kuitenkin niin nehän hyötysuuret käännökset tehdään mahdollisimman taloudellisia näistä käännöksistä. Tää menee näin, niin vedetään tosta tonne, niin se. Ei tässä menisi paljon aikaa niissä käännöksissä. Katsi mitä on pakko tehdä, niin sitten ei tehdä. Tää on tosta kohdin tonne. Joo. Neljäsosa tehty. Ei tarvita koko peltoa edes ajaa. Neljäsosa tehty jo pellosta. Onko tää neljäsosa tehty tästä? Tuski. Mä olen neljäsosan tehnyt pellosta. Voisiko tuolla mukaan neljäsosa? Kuinka paljon siitä sitten jää, en tiedä. No, aika näyttää, mitä se jää. Ensimmäinen kierros, kolmasosa tehtävästä tehty, vaikka yhden kierroksen vasta olen ajanut. Aika jännä. Ja 5 minuuttia käyttänyt aikaa. Kyllä tästä 10 minuuttia menee vielä. Toinen kierros. Tää varmaan menee kokonaan, tää toinen kierros vielä tästä. Vai semmonen juttu tuli, että pakkotilanne ostaa tää.
tarkoitus oli ostaa tää, mutta joutun pakko työhön. Pakko työhön, mutta toisaalta mä haluan tosiaan ostaa tän, koska tää pelto on suoraan mun tän maatilan vieressä. Jos mä saisin tän itselle tän pellon tästä, niin tää olisi tosi hyvä paikka, koska tää on mun maatilan vieressä. Ja toiseen puolelta saan tuot, niin saan tästä ympärit nää pellot. Ton pellon olisin halunnut, kun oli 500 000, melkein 4500 000 hinta, niin vähän karsi. Noi, on tosta ohri. Noi. Joo, puolet. Tännehän ei tarvitse tänne kulmaan enää tulla, koska täällä ei ole mitään. Kito, kun on 10 minuuttia jäljellä puolet ajasta käytetty. Mikäs vasa tossa pelmon keskellä? No ei se mitään haittaa, siihen korsia pari jää. Ei ihme, kun kasaa tommonen keko. Sen pari kortta jää keskellä, niin ei sitä haittaa mitään. Joo, 3 minuuttia aikaa puoliväliin. Vai tämmösen joudunut tekemään? Mun tarkoitus, että mulla oli rahat ostaa tää pelto. Kävi nyt niinku kävi. Se menikin työtehtävää, kun piti ostaa. Mä painoin väärät nappulat. Mä olen ihan varma, että kun mä se oli siinä FS15, se olisi ollut siinä. Se oli ostaminen olikin siinä keskellä ilmeisesti, ja mä menin painamaan työtehtävää. Käynnistin sen. Sipaan on väärästä napista. Ei voi mennä viljaa puimaan, mutta kun nyt ei päästä tähän, täytyy tätä aurinkokkaa. Tätä ei voi perua, tätä voihan se jo odottaa se 19 minuuttia, mutta se menee vielä kauemmin aikaa. Ei oo. Toisaalta mä ostan, haluan tää. Toisaalta se on ihan hyvä, että jos mä saan tästä nyt puitua mahdollisimman paljon. Mitä kokonaan saa puitua, mutta en mä varmaan tiedä. No, mä otan tuon vähäksi aikaa pois, mä pääsen vähän nopeammin. Mä kestää niin kauan aikaa tohon. Ei oo vieläkään puolivälissä aika. Ei vieläkään oo puolivälissä aika. Joo. 19 minuuttia kokonaisajassa mennyt. Tunti jäljellä. Ai joo, aika kusti mennään nukahtaa. Nostetaan ylös, saadaan nopeampi kääntö. Ja sitten alas. Kymmenen minuuttia täyttymässä, kolmas ja neljäsosa on jo tehty. Aika paljon on saatu niinku nopeuttaa. Kyllä se aika lähelle tuossa näyttää kuitenkin tulevan. Ei siitä paljon lopulta jää kuitenkaan sitä aluetta siihen, koska näyttää näin vähän enää jäljelle. Otetaan se tuossa pois, käännetään.
Ei tää mitään tosta. Joo. Oi joo, siihen jäi taas. Kyllä mä varmaan ostan semmosen semmosen maissiteräjä. Auringonkukka tämmösen terän jonkun pieneen puina loput sitten. Omaa saa vielä nekin rahat itse. Oho, nyt se jäi taas tuohon. Taas siihen jäi yksi. Kohta se varmaan täyttyy. Ei olekaan paljon enää. Kohta tulee täyttyy. Noin pingpahti. Tää mä 12 000 tästä bonusta sai 3 000. Mitä mä sain sitä alennusta itse? Missä se on se hinta? Missä se hintalappu on? Missä se on myyntihomma tossa? Uusi yritys. Ahaa, nyt tosta tarttasin äsken ja siksi se lähti. 7 minuutissa sais tommosen ruiskutuksen, en mä tee. Ostetaan tää nyt. Nyt se on mu. Mitäs täällä on sitten? Ei mitään ihmettä. Täh? Missä täällä on ne aurinkuvat? Tää mitä aurinkuvukkaa enää? No katos. Ei täällä ole aurinko. Se aurinkokaan loppuu. Missä se on? Ei täällä ole mitään. Ei ole missään aurinkokaan. Höh. Se katosi. No, ei voi mitään. Ei tarvitse tulla puimaan sitten aurinkokki. Okei. On se, että yksi vapuoli. Siinä on rahaa nyt vähän enemmän tili. Ja nyt mitäs meidän peltotilanne nyt näyttää? Aika hyvä. Saatiin 36 ja 18 pellot itselle täältä, niin vähän niinku kasvatti tuo peltoaluetta, että nyt meillä on tässä maatilan ympärillä 4 peltoa, 17 olisi ollut pieni. Sitten tuo kauempanahan on tietysti lisää, mutta ne on se toistaan myöhemmin ongelma. Mut tossa on nyt aika hyvä tuo 17 on niin kallis, se jää tekemättä. No näistä nyt saa ihan hyvä. Ei tää on saanut valmiiksi tän. Millä ihmeen rahoin mä saan tänkin tehtyä? No, ei voi mitään. Missäs mä joku maatilan tuo? Millä ihmeen rahoin mä saan tänkin maksaa? Ei tuolla maatilan toi rahoin. Mulla ei ole varmaan semmos konetta, millä mä ajan Tää on ääis. Mitähän koneet mulla on tehty? Mitää pihaa? Tuo on joku piha. Anna sitä. Onks tää meidän kone? Onks tää meidän kotipiha? Tossa on ainakin meidän... Niin samanlainen maa... Tämmönen. Tähän on kasvatettu puita keskeltä tätä... Länttiä on puut laitettu tähän. Okei, sä voit olla siinä. Mä täytyis katsoa, mitä koneet me saatais tänne. Onks tuolla mitään konehalleis? Ei näy. Kylvökone siellä näkyis olevan. Tyhjä. Tommonen kylvökone on. Lehmiä. Sun vivi ja siilo. Mulla on ihan mennyt läpi. Ihan mennyt läpi. Hapevaunuma. Vettä.
Tyhjä apevaunu. Mä ajattelin, että semmonen... Joo, mä kävin sen B. Mä voisin ostaa semmosen peräkärryn tonne. Tommosen. Ostan tämmösen peräkärryn siellä komialle ja muuta. Kestää mä voisin ostaa, en voi kastaa, olisin ostaa toisen mukaan, ei se, en mä pysty. Missähän se on muuten se komia? Missä se on se? Missä se huol kauppa on? Tai tuolpäin. Okei. Tästä kun mä menen, niin pääsen kaupalle. Okei. Mun on pakko mennä hakemaan toinen peräkärry, koska mä en saa muuten... Mä en siellä ole ton pellon ostaa, mutta mä en pysty puimaan viljaa, kun mä en omista sitä. No ei voi mitään, täytyy olla ilma. Ennen kattelee, löydänkö mä ton pellon ostin. Toi oli kyllä ihan hyvä pelto, koska se on ihan ton maatilan vierestä. Se oli tosi tärkeä saada itselleen samaten. En mä tiedä, oli, onko mä tonkin pelon ostanut oikeesti, mä en muista yhtään. Kaupalle menomatkalla, niin mä olin tuonut tämän pelon tästä ylhää, että mä ostin ton pelon, mä ostin tän lähemmän. Se on kyllä ihan hyvä lisä tulee olemaan, koska se on just itse kaupalle menomatkalla. Missä se kauppa sitten on? Tästä näin lähellä, kun se on. Se on D-lukeisiä. Onks se se kauppa? Onks se tää kauppa tässä? Oh. Siellä se peräkärry on. Kase Klaasi. Mitäs siellä? Aggo. Krone. Noi. Mahtuu 15 000 itseään Viviaalta. Mennään tosta oikein, se ei täs mitään ojaakaan jo. Ei oo. Huhkun mikä joku. Täs pääsee tänne. Toi vilja, mutta mulla oli tuo varasto ihan täynnä jo, niin mä otan tänne. Mä isomman. No joo, mennäs puimaan. Joo. Joo, en tiedä yhtään. Olisiko tämän automatisoida tämän puin? Joo. Oho, mites tää? Kääntyskö se? Menisikö se automaattisesti tonne? Toivon mä ehtisikö se tosta joskuun päin. Mihin päin sä lähdet? Lähä vaikka siitä. Ihan sama mihin lähdet. Joskuun vaan lähdet. Tää menee ihan miten sattuu. Tää ei edes hae. Pohjoiset, että tää lähtee siihen, mikä se laittaa menemään. Minkö siinä edes takaisin jonkun aikaa, niin... Aina se on kaikki pois, mitä se teki. Joo, ajelkoon se puimuri siellä. Mitä keksiä, mitä mä tää viljaatin? Mitä minä teen tälle viljalle?
Varmenzeps. Varmenzeps. Onks Varmenzeps joku viljamyynti? Varmenzeps. En tiedä, täytyy kattoo. Varmenzeps on, on se viljanmyyntipaikka. No, siinä jotain saa. On se aika hyvä hintainen. Varmenzeps, mennään sinne. Missä se oli? Se on tosta sinne. Jaa, niin on tuota tietä mennä. Mennään tonne Varmenzepsiin. En mä pääse tästä. Pääsen mä tuon kautta. Se nyt siitä pääset. Ja mä pääsin kusikonkin läpi ja mä sit sammas. Laitaan nyt tietyllekin. Mennään kattoo Varmenzepsiin. Missä asti se on? Niinkö kaukana? Täs pääsi. Sitä ei oo kaukana. Tässä on viljanmyyntipaikka. Aika lähellä oli. Joo. Tää voisi vaikka vaihtaa tän. Peräkärry vähän pienempi. Pieni kärryhän tää on. Saatiin 17 000 lisää rahaa. Ois tää se kotitie. No ei tosiaan oo. Mikä toi? Häh? Mikä tää on? Mikä tää tämmönen paikka? Ei kultaa. Ensimmäinen kulta. No mikä tämä on? Kultaa löytyy siellä. No mikä tää on? Tämä. Vesi menee tonne. Jännä. Jännä paikka. Tässä on tämmönen se... Aa, se vesi virtaa tonne nyt taas. Okei. Turhaa siellä. Ah, yksi auto on siellä tuskastuneena. Näitä ehtomatta. Joo. Näin. Mä harhautin. Tääkin pääsi tälle. Näin. Mitähän siellä tapahtuu? Ja se sinne jäi. Tähän tää on. Tohon suuntaan, mennään sinne. Joo, mistä on? Kai se sit jollain tavalla menee, en tiedä. Joo.
Näinhän se on. Vaan toi vilja ei valmistunut ja... Mikä on siinä, että millä mä saan ostettua semmosen korjuukoneen, kun se maksaa varmaan... Paljonkohan se maksaa se korjuukone? Mistä saadaan rahat siihen sokerijuurikkaan korjuukoneeseen? Traktorivetoseen. En tiedä. Ai. Pannaan siitä menemään. Mistä menee? Joo, mitä se maksaa semmonen sokerijuurikkaan korjuukone? Mä en kyllä tiedä, että onko se sokerijuurikas, mitä mulla siellä on se varmaan. On aika todennäköistä. Hetkinen. Mulla ei paljon tavaraa viljaatua. Hei, mä myyn tota pois. Mä seppiin vien vaikka tuolta varasta 40 tonnia. En näistä sitä näe. Näen sen tuo. Niin, mä sitten katsoo, että mitä mulla on siellä pellossa. Tuolla. Se tää valakone. Sokerijuurikasta se on. On siellä sokerijuurikasta kylvetty. Tohon on kylvetty vehnää, paitsi että ei siinä ole enää vehnää. Toi on mitä? Onko se kerättävissä jo? Niin joo, se voisi kerää. Toi on vihreä. Toi on puitava tossa pois. Okei. Joo. Näin se on. On se sokerijuurikaskone. Mun täytyy varmaan vilja. Mun täytyy sitten varmaan myydä tota. Kasi tuhatta maksaa toi. Mä myyn sinne jotain. Totahan mä en pysty ostamaan millään. Ja se olisi tommonenkin. 325 tonnia sitä kävisi ostaa. Joku isokkaan modi. Olet se on modi. Joku halpa malla. Pitäis ostaa tämä Krimmen 88000. Ei voi mitään. Sen automaatio tonne päähän. Oi, kyllä se on kumma, kun se niinku väsittää. Minä toi päätyy taas tuolta, tänne jäi jotain vielä. Kai se on mentävä ohjaamalla itse vaan näin, että menee mihin sattuu. Noi on puitu, pannaan tonne päin.
voi olla mitään. Kohta se loppuu taas. No niin, käyntäs tosta sitten. No aika toho. Kulmalla sitten noin vielä tosta pois, niin sitten meillä on kaikki ne pelot tästä. Sitten mulla on se yksi pelto enää ja sokeriurekka. Kyllä se osaa väsittää tää tehas tää ajaminen. Joo. Pieniähän tää puimuri on, mutta niin varaa. Sitä muuten vilkkuu noin valossa, kun eihän tää ole 8% kautta hetki. Yhdessä on se ohra vielä sitten vielä. Mun täytyy varastosta myydä viljaa, että saa rahaa ostaa. Ehkä he sokeri urkas korjuu koneen raksterille. Ei se muu auto. Toi automaatti menee tosta, niin mä olin, että koko ajan räplää sen taas. Meillä nukahtaa tohon painamiseen. Ai. Miks se voi olla niin nukuttaa? Tää on tää kello. Ai, se on tää kylmä ilma. Kuulkaa tämmönen matala paine, sade ja kylmä ilma, niin se sen tekee sen uneliaisuuden. Vaikka olen nukkunut monta tuntia, niin silti vaan nukuttu. No nyt automaatio tästä, kun käyn tohon suuntaan automaattia. Saatais hoitaa tänne, mä vittitys. Menee nää suorat automaatiot. Paljon helpompi, että koko ajan painaa nappulasta. Tää on lyhyt välihätää, mutta haluais tää pelto puitua, niin meillä olisi ne ohrat ja sen jälkeen meillä olisi vielä se sokerijuurikas, mutta me tarvitaan kääntyyks tuolla tossa. Joo, itse kääntää sen. Kääntyy niin paljon nopeammin. Joo.
Kumma juttu, haukotuttaa ja nukuttaa vaan. Ei oo robotti. Ei olla robotteja. Robotit ei nukkuisi. Itsi voi pesi. Täytyy varmaan tehdä ruokaa tästä. Tänään ei voi mitään syödäkään oikein. Kaavit joi, mutta ei sekään. Ai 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 ai. No nyt hän on puut. Uidu. Noin. Nyt se on puitu. Nyt perää tää tonne ohrapellon luo tää puimuri valmiiksi sitten ohraa varten jo. Valmiiksi ohraa varten puimuri ja sitten lähdetään hakee kotot lisää tota. Kutolta haetaan lisää rypsiä ja viedään myyntiin kaikki rypsit. Saadaan nyt täysissä tienaa jo niin kauan. Saadaan 88 000 rahaa. Täältä on mitään haittaa, mutta tuosta ajan nyt. Joo, ei se mitään haittaa. Tää on tää tänne, tää varastolle. Nää toi kiinnittelyluukku, siksi Cyberway, tota... Tiedä, koska me tehdään. Joo. Kyllä se on vesti. No saatais nyt edes tunnin video tänään, sikin olisi jo ihan hyvä saa. Voi hiota. Ei ihan mennä suunnitelman mukaan, ei tää päässykään pois. Ei me päässykään pois. Mitäs nyt tapahtuu? Mä pääsen sen pääsi tonne pakittamaan. Ei siellä ole siellä päässykään läpi. Mistä mä pääsen pois täältä? Samalla tuolla tuli. Pitää mennä tonne. Tonne maks. Siellä se siiloo. Tuo. Tää on siilo. Joo. En tiedä tuleeko Wittenbergis vähän lyhyempi video kun mennään nukahtaa tähän paikkaan. Niin mieli tekis kuitenkin saada hankittua ainakin se rahat siihen siihen sokerijuurikas koneeseen. Mä et varmaan jaksa tänään kyllä alkaa se sokerijuurikas keräämään, koska siinä on hirveä homma. Tässä sen koneen hankittua, niin se olisi ollut aika paljon. Se on tuodottaa ton auton. Ja nyt viitti allekaan mennä. Hitaasti ajaa. Kauhee hias. Ai mä saan tästä rahaa. 88 000 pitäis saada kaikki ne. No ei oo paljon puutu. Aika paljon. 30 tonnia saan tästä suorasta. Toinen samanlainen kuin soijakuorma tänne, niin sitähän se voisi olla.
Tää on sen verran isompi kärry, että tästä saa enemmän. Minä katselen, jos saatais tää... Ei me tiedä, saadaan... Saadaan, mitähän meillä olisi siellä tarjolla. Ei ollut siinä. Jaha, 11 000. No kun auringonkukas taisi kans. Otetaan auringonkukkaa, sit on 25 000. Saadaan siitä saadaan tarvittavat rahat. No joo, otetaan auringonkukat, niin sitten saadaan se kärry. Kone hankittua, se sokerijuurikkaan... Sokerijuurikas kone hankittua, niin... Olis hyvä juttu, niin sitten iskejä voi alkaa pehää. Sitten mä nukahdan tähän kärrytä ihan oikeesti. Tää on tosi vaikea. Tää aika usein käy niin, että alkaa nukuttaa tää ajaminen. En tiedä mikä tässä hurinasta jossain nukuttaa. Tää on niinku magneetti, kun sen alkaa nukuttaa. Itse voi olla. Vaikeeta. No joo, pannaas auringon kukkaa. Oi joo, enpä soijaa. Pannaan tuota auringon kukkaa. Floretsia. Mikä nyt on? Mikä se on tuo? Koko ajan tulee niinku tuota... Puu pitäis kaataa varmaan pois tosta. Okei. Ne on vaikeet nää rakennukset ja puut ja kaikki. Pystyt ajamaan. Miedään tää vielä, niin se jos sitten saatais hankittua. Tehdään kotiin pitää ajaa ja sitten hakee toiseen reaktoriin. Kone. En mä millään jaksa ajaa sitä. Ei oikein hyvä nyt. Itse kun voi olla tätä raskas. Nyt alkaa nukuttaa. 54 minuuttia ajattu tähän mennessä. Nyt sitten alkaahan nukuttaa minä. Nukahtaa tähän paikkaan. Jumalaan mitä vuosittain. Tää ajaminen. Sitten kun mä lopetan tän videon teon, sitten mä piristyn. Jotenkin tää videon teko, tää niinku tää raktorilla ajaminen, se hurina, se niinku sen tekee niin uneliaaksi. Noi. Pannaan heti tää tohon, ettei me jätetä yhtään, mutta otetaan heti tää kone tästä. Heti ostetaan tää kone. Noin. Noin. Noin, jäi vielä 11 000. Nyt se on siellä. Nyt ei sitä voi enää pois ottaa. On tallennettu sinne. Minä kotiin nyt sieltä. Ja reaktori kotipihaa ja haetaan tota se kone siellä pelolla. Otetaan vaikka tällä koneella, kun tää on melkein. Tai edes voi yli ajaa. Kun ei sotkia nyt mitään. Joo.
Tää se siihen. Voi jo mennä paljon puuhun. Ei, koska se huomaa, oi traktori meni jokeen. Kun nukahdin sillaan. Niin voi käydä. Kuustoispelta oli sokerioiksi. Oli tää se, mut on tää kaupallinen pelta. Tää on pitemmän kuin mä muistinkaan. Tää kauppa. Tää voi niinku totta olla, ettei tästä tuu tunti 20 minuutin video, koska mä nukahdan ennen sit. Okei, kai se ei pitää tulla, että mä nukahan nukuksi. Mä ensin putoa sillaa taas. Mä mustia korjasin silleen, ettei mennä. Joo, en mä jaksa mennä tuolla kieltään. No niin, nythän me saatiin tää kone. No niin, pitäisikö tää tallentaa tähän, ettei käy mitään ikäviä yllätyksiä taas sitten. Että tulee joku ongelma ja on tänne asti päästänne. Hyvä, saadaan kerää sokerijuurikka pellosta. Minä taas oikosien määrässä kieltä. Se tuota jo jokeen tilassa. Jokee putoa menee kaikki pahin paikka. Näinhän oikosien ajattelee. Joo. Jätetään seuraavaan kertaan tuossa sokeriukkaan keruut, koska meillä ei ole, tässä on tuo ohrahan nyt olisi, mutta se ei ole valmis vielä, niin siinäkään oikein mitään tekemistä on, niin ei ihan tullut niin pitkää videoa tuli, mutta tunnin video kuitenkin, niin eikö se riitä jo. Mitenkin tunnin video sanotaan, 58 minuuttia on nyt kulunut aikaa, niin joo. Oho, mitkä mä törmäsin? Mihin? Ah, voi ei, mä ajan tohon tolppaan. Vai mä voin ajaa tohon tolppaan? Okei, siinä on sokerit, jos siinä on peräkärryt ja... Siinä on missään se yksi raktori muuten. Okei, tää tarvitaan varmaan siihen sokerijuurikkaan keruun. Mä vien tänkiin sinne sitten. Ai tää on mulla massikka tämmönen, mä en muistanutkaan. Joku... Tuonne menisin. Noin, oikein hieno massikkapiste. Tätä vihin. Noin. No niin, eiköhän se ole siinä. Eiköhän tää ole tässä olemaan. Mä voisin vaikka tähän lopettaa. Tämmönen kone, roosteri, kaikenlaisia ihmehärveleitä on tuo. Tommosia menee tuo. Tutkimus, tutkitaan vähän konetta, aika jännän näköinen, mitä ei ymmärretä. Tuiteri, mitäs täällä on? Nivel Maxil, aika paljon yksityiskohtia tässäkin näkyy olevan. Joo, aika jännä. Mikäs meidän matchikka on? 5600, hei. Joo, semmonen sokerijuurikas korjuu, kun nyt on New Holland, eli Raktoris. Semmonen kone meillä on nyt sitten tässä. Tossa meidän seuraava työmaa takana sokerijuurikkaat, niin sitä aletaan sitten tossa. Sitten aletaan sitä keräilemään sitten tuossa seuraavalla kerralla. Saatiin kone ostettua, se on tärkeä asia.
Nyt on tunti 1 minuuttia mennyt, nyt alkaa niin paljon nukuttaa, että ei jaksa enää. On aika lopettaa tähän videolle, kun mä kuitenkaan tätä sokeriurikasta nyt keräisi, niin enkä niitä ohria, että kerään sitten seuraavaa kerran sokeriurikaan. Mut tulihan rypsit puitua ja saatiin ihan ostettua tämmönen kone, että just vielä heree jotenkuten pysyntästä. Taidaan mennä vähän ottamaan jonkun tunnin torkut tai mut parin tunnin torkut tässä ja ennen kuin Lapin korpea alalla tai YouTube, että taitaa jäädä sitten tässä. Pari tuntia nukun tosta, piristyn vähän tässä. Joo, mutta nyt 1054 siis, varmis on 17, Richtelberg 2 ja tämä ilmestyy siis huomenna tiistaina 9. päivä 5. Joo. Että, ja tänään vielä, kun tämän tein, niin siis maanantaina ilmestyy Lapinkorpi 7, tosi te ette tiedä sit vielä, sitten kun te näette tämän, mutta sille olisi nyt kuitenkin juttu. Massikokuusus kiittää nyt seurasta ja näkemiin.